Mä en ottanut tuosta semmoisia juttuja, mitä mä olisinkin tarvinnut, joten mennään takaisin hakemaan. Ah, tuolla. Katso taas. Mm-hmm. Mun FPSkin on ihan matalana, kun mä... Eikö päätös tosiaan rendata videoita samaan aikaan, kun kuvaa uutta? Lopeta ja aloita uudestaan. Niin viitsi, se on kohta valmis. Mut sun kanssa sentään pystyy jotenkin siihen, mulle ei. Mm-hmm. Joo. Se on kyllä niinku aikamoista. Hirveen rasittavaa niinku koneelle. Mm. Onks mua nyt tarpeeksi? No joo, enköhän mä noilla pärjää. Mitkä ne kortit oli? Okei. Se on edes Jamea. No Jamea. Siis... Jamen majahan pystyttyy siellä joo. Joo, Jamea majahan. Tää on tämmönen... Tän... Mikäs onks tää nyt vuoreita? Voi laskea vuoreksi. Kukkulan... Kukkula. Niinku sisällä. Joo. Sä saat sinne hyvin alakerrot ja kai. Tommonen niin kiva kääpiolulla. So. Hupitin kolo. Mm. No periaatteessa joo, tää mitä on semmonen. Kyllä ihmiset no, tästä tulee jotain järkevää, mitä mä aion tehdä. Minne sä teet? Mä en vielä tiedä ihan tarkkaan, mutta mä kerään tällä hetkellä materiaalia sitä varten. Se voi, että ihmiset on vähän ihmeessä, että mitä ihmettä. Apua, mä en pysty juoksemaan enää. Siinä palasi blokki takaisin. No. Ou. Löyväks sä takaisin päin? Kyllä, mä oon siellä kohta. Hyvä, hyvä, saan ne sängyt, kun kohta tulee yökin. Jees. Hyvin onnistuu. Mm. Nyt alkaa tässä ikävä vaihe, pitää alkaa polttaa kiveä. Ääni, minkälaisen mäkistä teet? Jonkun hieno. Kyllä, kyllä. Tämä näin kauaksi se hiio juoksemaan. Johan tulee yö. Tuu vähän kattoo sinne teidän puolelle. Katso taas. Niin ovet mä käteen kyllä. Mites? Ai niin joo. No mutta Jaame, miltä tuntuu pelata MC:tä pitkään pitkään aikaan? Oudolta. Kerrankin kunnon Minecraftilla, ei kräkätillä. Niin. Mä oon ollut paha poika. Ai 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 ai. No mutta se oli alfa. Alfa. Mietin silloin se olisi vielä halvempi. Paljon se oli? Se oli silloin 10 alussa. Joo. Joo, joo. Juu. Mä oon tässä jossain ihan lähellä. Mun on pakko vetää. Mä tasoitin tän justiin silleen, että se on tällä samalla tasolla, nyt mä vedän tän pois. Moi. Mikäs täällä on? Oho. Joo, mun on. Moi, Vildi. Mikä ihme arkkitehtuurin te ootte voi olla. Pyhpy. Tähän tulee joku... Mikä se on? Tähän tulee katos silleen. Aa, katos. Ja sit mä heitän tähän ikkunat tälle seinälle ja... Joo, mä tein tästä just. Mä otan tän seinän silloin pois. Okei. Okay. Tuo on muuten hieno joo toi vuori. Tossa näkyy tuolla tinnetistä. Tulkaas nukkumaan ihmiset. Oot se sänkyä? Hei, mä oon niin nuvi, että mulla ei ole vielä sänkyä. Mä teen täällä. Vildys ja kaikki. Mennäpäs hakee sänkymme. Mistä tää zoomas? Se on control, mulla on Z-tana. Niin sä oot pindannu. Niin. Joo, se on control. Vähän nätti. Kaikki nukkumaan. Joo. Siinä vauhtii. Thanks. Äkki. Vauhtia. Hei, pois päältä, sika. Joo. Täällä on vähän achievementteja. Noni. Laitan mukaan. Hei, veti munkin sen, sika. Kiitin. Onks tässä vapaa tila?
On. Okei. Okay. Mä en tykkää siitä, kun puu loppuu. En mäkään. Tuttu tunne. Se on erittäin ärsyttävää. Mm. Aina tässä tää on mun hieno. Älä räjähdä. Hyvä. Heitetään vaikka tuohon vähäksi aikaa ja... Sitten kelluen lumeille. Tein jo lattiaakin. Okei, okay, mäkin alan kohta tekee. Kunhan mä saan ton rakennuksen rungon tehtyä eka. Teen perus jepsitalo. Pakko niin. Sanoa, mutta parempi perus jepsin talon kuin Bildyn eka talo. Hei, sika! Ihan hyviä taloja mulla. Joo, ei, no. ei, tää ei oo symmetrinen paska. Jaskidissa, sä et ees oo nähny mun ihan ensimmäistä Minecraft-taloa. En ookaan, onneks. Näköpäkoksella ei tehty villakin taloa, joku kymmenkerroksinen talo päällekkäin. Okei, sitten tuohon. Miten pitkiä jaksoja te olette tekemässä näistä? Mä en tiedä. Mulla... 20 minä asuin. Okay. En ole 20 minä aika lailla. Niin. Okay. Pikku zombi! Aini niitäkin jameos nykyään. Eni pikku zombi. Eni juoksee voi kovaa. Vauvat zombeja. Mikä? Vauvat zombeja tietysti. Mä kuulin laava zombeja. No semmosia ei sentään ole, jos ei pigmaneja lasketa. Niin. Onko se niistä tietoinen? No on niinkin meistä. Kyllä mä Netherissä on käynyt. Hyvä. On lattia valmis. Tarvii vaan niin paljon raakapuuta. Ai niistä kiveä piti polttaa. Ja meillä on niinku sellai mainausmaja. Joo. Tyyli. Oh, vettä. Mä oon aina ollut tämmönen, että mä teen vähän niinku tälletti maan sisälle nää talot. No aina, siitä pystyy lähtemään. Se on yksinkertaista. Niin. Pystyy vaan laajentaa, sun ei tarvii rakentaa. Mm. Ja voihan siitäkin saa sisältäpäin hieno. Joo, ulkoa joo. Pääsee yleensäkään niin, mutta sisältä. Niin. Voi se ulkopäätkin olla. Niin. Kunhan tekee vaan. Mm. Noin. Sitten kaikesta tuosta eroon. Tehän tähän vielä yksi. Ja me näitä puita saa nykyään silleen vähän niinku vinottain. Saa laittua niinku sivuttain. Sehän saa otettua näyttää. Okei. Okay. Se mun talolla on nyt aika hyvä mahdollinen myös. No niin, en miten se ei tainnut älytä sitä. Ei kun joo, mä näen. Tollettiin. Jos mä näen enää. Tää on tälleen. Kun ennen oli aina tälleen. Ja nykyäänhän ensi päivityksessä saa niitä vipuja kattoo ja... Hei, se mahdollistaa muuten aika hemmetisti. Niinpä. Älä yritä. Joo. Joo hei, mulla on... Mä kuolen seuraavaksi. Lyönkö? Mistä droppas? Kuu. Kuus, no oho, nyt mä oon hyvä. Hei. Kupsista, mä en voi sille mitään, et sä oot noin hidas. Noin. Tulee tällä tyylitala. Kelle? Hillyllä. Siitä tulee hieno. Siitä tulee pyhäkkö. Nyt sinne keskelle kasvaa puita. Hyvä tulee. Joo. Mä haluun ironia. Tää lähtee onneksi. Moi, etsitään munkin talo. Tossa on luola jäämä. Pelkistetty. Missä? Janskin talon takana. Okei. Thanks for information. Tää noin huutelee tuolla. Noin. Oho. Siis niinku teidän... Mikä? Missä?
Näet sä mut? Mä en näe sinä, ei kun mennä. No, mennä. Noin mun alla. Oliko sä toi? Joo, olen. Joo, I am Jebz. Se on tänne, tuonne. Se on oikealle. Oikealle, siellä. Joo, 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 jo, kai mä näin. Siellä on sit ihan justiin mopeja. Ei saa haittaa. Mä uhmaan. Missä se pitää sitten kaikkia kamoja mukanaan? Kaikki mukaan. Kaikki mukaan. Kaikki. Ne silleen vastaan. Nyt lähti. Ai ai ai. Ei se vaan, no niin. Kattokaa wow. Monstereiden metsästä. Aika taitava oot. Ui saati. Kaksi creeperi, tai helppo, tai helppo. Tai ihan helppo. Ja meillä on tällaista actionia ja kaikkea, niin minä vaan hakkaan puut. Ai vitsi. Jos se toimintaa halusin, niin käykää katsoa ihan meidän kanavalta. Joo, huisaa! Ne kolme creeperi! Menkää! No, ei nyt mä tein... Okei, ja meillekin yksi kuolema muuten. Mä menin luolan sisälle. Sitten mä niinku menin sinne niinku syvemmälle sitä luolaa. Niinku mun takaa tuli kaksi. Eli ja sit mun edessä oli, niin en mä voinu... Mä niinku... Tuolta piirretty. Oveli. Ja me yksi. Mihin sä Janoski kuolit? Creeper tässä on myös. Okei, muut creeperi. Yksi. Onni. Janoski osaa. Kyllä, kyllä. Mä oletin, että sä pärjätty yhdelläkään. Eihän kun niitä tuli vähän muitakin mobeja siinä samalla. Mä menen älä sinä. Seli. Juu, juu. Tää, noi... Heiluta. Mäkin voisin tulla soihduttelemaan. Onks jo lähettä mun miakka, kun mä vedän näitä köniä? Ei oo. Ai, se sinä tulit sitten eteen siellä, nyt vaan kuolle sille. Hyvä. En, sun kanssa. Älä ota... Älä, niin joo, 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 otma. Niin. Ne on oveli, Faro. Kato sitten sieltä just, minne sä nyt menit. Sieltä tuli kaksi. Okei. Okay. Mä olin tässä, niin tuot mun edestä. Faro, tässä saa toi miakka käteen. Mä tullut selostuksen. Ohdutellaas vähän näitä teitä täällä. Toi sun pekulla. Mikä tossa on? Oliks mulla poviki? Mistä mä sen oon saanut? Eiku niin skeleltä. Siellä on ees skelet ropannut mitään. Oho. Ja tää ei näkynyt tätä damakea. Ironiaa! Tinkkiä. Älä ota. Please, mä haluan pukea. Kiilasia. Tästä tulee hei hieno. Tulee. Vau, wow, nyka! Teet sä niinku yhdelle omenille? Fuck, sä joo. Seuraat mua ja mä johdan sun timanttielua. Eiku, ei vaan nyt. Lead us to... Raudeilua. Joo, täällä on. Kyllä tää, paljon se puketti? Kolme. Oh. Joo, rauta-armo rikkin voisi tehdä jossain vaiheessa. Ei oo mitään enää. Mutta ne kuolit ja kaikki muutkin tosta jos löytyy. Joo. Ja kraveliakin voisi ottaa tosta vähän. On se tuolla. Älä jätä muuta. Ennen. Tarvii sun. Mulla on vähän nälkä syömpästä sitä vähän rotten fleshia. Joo. En mä kyllä mene bukettaa mun jotain vai vettä. Mä teen semmosen hienon jonkun jutskan. Mä en vesiputauksen sinne mun talon sisällä. Että se ei ponnistu. Mä oon hirveen keskittynyt tähän rakennukseen. Älä suotta, ei kukaan niille naura. Hei, tästä tulee hieno. Joo joo. Janski aina dissoo. Vyhpy. Janski on kateellinen. Niin onkin. En minä osaa rakentaa, ei siinä mitään. Parempi sä nyt oot kuin mä. Pyh. Mä voin Jame jossain vaiheessa näyttää sulle vähän hienoja rakennelmia. Äläs nyt. Kyllä mä osaan. Ei oo mun tekemiä, mutta siis niinku. Aa, okei. Okay. Joo. Matsuppoo. No niin, minkälaisen katon mä teen tähän? Tässä tuli kyllä tyhmä, koska noi... Voi paska. Saanko mä jotenkin craftattua niin kuin... Okei, en saa. Mitä?
lasipaneelista takaisin blokiksi. Ei pysty. Ikävää. Miten sai craftattua paneeleita? Se on niinku 6 lasijuttua niinku silleen crafting table alaosaa. Okei. Okay. Siis silleen niinku 3 ja 3 niinku päälle. Joo, joo. Mm. Selvä. Mä teen näin. Tää kaivos on ruskittu tänne. Okay. Aina, soihdutettu ja luutattu. Ja... En päässyt vielä, mä otan tästä vikato materiaalit tältä katolta. Nice. Mulla on gunpowderi. Kota alkaa räjähtellä. Paljon teidän tekoon tarvii? 5. Joo. Kyllä vähän slayja. Creepereitä. Slayja. Slayja. Ai niin, pitäisi syödäkin. Noin. Sekin on olemassa. Tai on Sims. Hyvä. Sims. Tai Wilden talo. Oh. Hei, älä dissaa. Kiivaan pinkki on punainen. Tämä on meidän uskonnollinen paikka. Joo. Tämä no niin, nukkumaan. Ovi kiinni, ovi kiinni. Mä en ollut samaa virrettä, että mobi tulee tappaa mut niin kuin siinä nukkumaan. UHC:ssä. Sängyssä olen. Joo, mikä. Mä teen mulle hienot bootsit. Noin. Nyt mulla on leather boots. Pistää sitten tohon noin. Ei, joo, mä nukun kohta. Nyt. No. Okei, mun sänkyni säilyi hengissä kyllä, mutta... Mä toi vedes, niin toi ei kuole. Noin, sitten jäähän taas miettimään, että mitä me tehdään tälle mun talolle. Räjäytetään se. Tuota. Haluan veneen. Tää on ärsyttävää. Juosta tästä sivusta. Tee vene. Musta tulee kalastaja. Tee vene, se vaikea. Nykyäänhän kalastamallakin sä voit saada TNT:tä ja kaikkea. Niin sä voit saada kaikkea. Oikeesti. Joo, joo. Ja sitten... On se erilaisia kaloja. Kun sieltä tulee, niin se räjähtää, sun pitää väistää. Tuleeko? Räjähtää. Joo, kyllä. Ja on erilaisia uusia kaloja. Ja... En mä siitä rupea kalastamaan. Mä en mielellään esimerkiksi mä kalastin, niin kalastan mun taloa päin. Jos sieltä tulee TNT, niin sitä on seinä paskaksi. Nice. Oliks mulla? Ei. Tarttetaan. Minkäisen katon mä teen? Nyt mä teen sille, että en teekään. Ei kun mikä, mitä tehtiin, mikä oli toi... Joo, chesti tehtiin noin. Jame, osaat jotain. Tän sarjan nimeksi tulee... Mikä? Jame, okay. Niin opetetaan Jamea pelaamaan Minecraftiin. Täällä on taas toinen omena, mutta mä en halua koskea siihen. Aina mulle. Tuu hakemaan täältä maasta. Maasta? Niin, mä en halua koskea siihen. Missä oot? Mulla on vain yksi omena. Täällä, tossa. Mä pelin tos sun omena. Minun ompuni. Pyhän omenan pyhäkkö. Kananmuna. Eikö ne voinut heittää tätä? Voi. Joo. Jos saattais vanha kana. Hei, sika! Hyvä sihti. Okei, mä feilasin heti välittömästi. Tehdään eka kerros näin. Tästä tulee varmaan muutama sun samasta videosta. Kyllä, kyllä. Turhaa pätkimään. Ellei halua uppia kerralla sitten susta 40 minuutin. Niin, mutta mä pätkin itse ainakin. Joo. Pätkiminen on hyvä juttu. Onkin 15 minuutin pätkiä heittää. Riippuu vähän minkä pitunut video. Niin. Miks? Eikö tän, mikä tää oli? Bone mielin pitäis kasvattaa. Joo. Mutta se vie useamman ekalla. Kerran. Se ei kasvata ekalla enää. Se vaatii muuta. No niin. Saattaa se joskus ekalla, mutta... Riippuu vähän mistä. Viljaa se eikin kasvata. Ei viljaa jo.
Täällä on kummallisia kasveja.